Liimatainen, Aatu Matikainen jää telineisiin. Ja sitten tulee Viitikko sisäpuolelta ja menee ohi. Pääsee sieltä Liimatainen kuittaalla Väyrynen kolmosena. Laurila kuittaa paikan. Ja näin. 8 paikassa 7. Punaisia autoja, 2 kappaleita, Viitikko, Matikainen ja sitten tulee Väyrynen. 20 metriä Rakkola tulee Laurila takana Hiutanen vitospaikalla ja Matikainen. Aatu on noussut vitospaikalle, päivän 7 on tänä päivänä Santeri Kotamäki, se on ainut mikä on farmaasia. Ja näin Viitikko on tulemassa joukkoon. 4 kauttaa tulee päivävoitto olemaan Viitikko. Pitää ykköspaikkaa, näin 20 metriä on välimatkaa kakkospaikalle Liimataiselle. Kilpailijalle 274, mutta valkoinen vähän saman ollaan jälleen tulossa. Meillä on 2 kierrosta ja ollaan vielä matkaa. Mutta Ilkasellakin ongelmia, nyt on hyvin vertainen Ilkasen valmiin. Ja näin on tutospaikka, se alkaa olla totta Ilkasella. Supea saavutus on toki. Ja nyt on Liimatainen saavuttanut Viitikkoa. Viitikko pitää ykköspaikkaa ja Liimatainen saa työtä. Nyt saa ja ottaa saman linjan ja nyt hakee sisäpuolta. Ei riittänyt vielä tässä vaiheessa ja nyt on syytä Liimataisen huomioida myös Väyrystä sekä Laurilaa. Ja Laurilan takana vielä on Matikainen tulossa. Suolalla Viitikko tekee vähän ratkaavat ja näin pystyy Liimatainen vähän vastaamaan tuohon tilanteeseen. On jännä tutkista ottaa sitten taas tuossa jälkimmäinen kolmikko kiinni. Eli näin kyllä antaa Liimataiselle uskoa, kun mutkissa otetaan kiinni. Siellä saattaa se iskupaikka tulla. Ja tuleeko heti käyntiin jo rinnalla vielä ja onnistunut Viitikko pitää ykköstä. Ja mutkassa nyt on Väyrynen ja ei kärkivaihtoon ja sinne menee Liimatainen ja Marja Viitikko kakkospaikalla. Ja sitten kolmospaikalla Väyrynen, Laurila, Matikainen. Ja onko siellä eturengas rikki Viitikolla? Tämähän se tietää tämän tilanteeseen ja nyt on kyllä Pekka K. Pystyykö Viitikko pitämään edes kakkospaikkaa, kun mennään tuonne mutkausuksille? Kyllä lyö jarrun viimeisen päälle ja kyllä on se pelimanne rikkinäisellä renkaallakin mennään miljoonaa ja sitten tuolta hopeamitalia. Liimataisen Viitikon välinen ero, se on 20 metriä ja nyt Väyrysen Rauno on ottamassa kiinni. Saako Väyrynen, pääseekö isolle Viitikolle? Ei pääse, ei vielä. Ja tuo on pelastus Viitikolle tuo 20 metrin kaula. Nyt voidaan mutkassa ottaa. Parasti ei käänny, ei ole pelastus. Viitikko tulee mennä jälleen ja lähtee kierroon. Kaataa autonsa. Ja kakkonen on Väyrynen, voittaja on Liimatainen, Laurila 3, Matikainen 4.